Otetaan nopeasti tuo ahkio, mikä oli nyt ensimmäistä kertaa tuolla Charmir-reissussa mukana. Kyseessä on tosiaan Hitin eli Hiking Travelin tekemä pikkuhitti long. Se on tommonen pitkän mallinen, kapea, umpihankeen erittäin hyvin soveltuva ahkio. Se tulee tommosessa hiihtourassa hyvin perässä. Ei ole leveä eikä kinnaa sivulta. Se mikä tästä tekee nyt erityisen, niin se on hiilikuitu runkoon tehty. Todennäköisesti maailman kevyin ahkio. Se painaa kaikki ne näine lisukkeineen tää ahkio niin tommosen 4,2 kiloa ainoastaan. Et siinä on käytetty sitten tämmöstä niin kuin erikoisempaa, normaalia ohuempaa kangasta sitten tässä peitteenä. Ja tässä on tämmönen tarrasysteemi ja sitten nämä remmit sit sen päälle. Aisat on pitkät, jäykät, ei taitu keskeltä. Nämä on erikoispitkät noille 3-metrisille metsäsuksille tehty ja ne painaa tuommoiseen 1,7 kiloa yhteensä noin aisat ja sitten on tää vetovyö on puolisen kiloa sitten vielä. Tää on tässä on toi vyö ja noin olkaviilekkeet. Ja koko tää setti on tehty niin kuin kustomoidusti mun tarpeisiin. Toi kaukalo nyt oli valmiina jo niillä siellä ja sain siitä sitten tarjouksen ja sitten nämä niin kuin aisat ja toi vetovyö ja sitten nämä kaikki kankaat ja muut tehtiin sitten ihan niin kuin toiveiden mukaisesti. Sitten täältä pohjapuolelta kun katsotaan, niin tuossa on toi suksenpohjamuovi, tää musta osa. Mä oon se kesällä parafiinilla käsitellyt liukkaaksi ja sitten nämä jalaksethan on tämmöiset normaalista hyvinkin paljon poikkeavat, eli täällä on tämmöinen niin kuin pitkä teräs tuolla keskellä, joka ottaa sitten sen iskun vastaan niin sanotusti. Ja tämä muotohan on tämmöinen pyramidi tai kolmion mallinen, eli se uppoo sitten aina niin kuin sen tarvittavan verran, sen verran mitä se uppoo sinne uraan ja niin se ei ole niin sanotusti tarpeettoman leveä se jalas. Ja tosi hyvin se liukuu, se on liukas pakkaslumeellakin ja seuraa perässä kyllä todella hyvin. Ja sitten nuo jäykät aisat tietenkin tekee sen, että noissa sivurinteissä, jyrkissäkin sivurinteissä, niin se pelittää aivan erinomaisen hyvin. Se ei kippaa kyllä, ei ole kipannut kuin yhden kerran johonkin monttuun tai töyssyyn meni silleen sivuttaa, että se kerran kaatui, mutta muuten on pysynyt kyllä aina perässä. Todella hyvä, tykkäsin kyllä tosi paljon. Ja siihen mahtuu sitten 2 ahkiokassia tonne kyytiin. 2 ahkiokassia, semmoista Ikea-kassia menee tonne mukavasti vielä vähän lisää. Jaha, sieltä tuli apulainen mukaan esittelemään. Erittäin hyvä, tykkäsin.